Vallox palvelee asiakkaitaan entistäkin kattavammalla tuotevalikoimalla, laajentaessaan toimitilailmanvaihdon valikoimaansa. Kompaktit Vallox Pureo ilmankäsittelykoneet sopivat esimerkiksi toimistoihin ja liiketiloihin, julkisiin tiloihin kuten päiväkoteihin ja kouluihin, sekä liikunta- ja vapaa-ajan tiloihin. Vallox Pureo-mallistoon kuuluu kolme erilaista sarjaa, joiden koneet eroavat toisistaan esimerkiksi kanavalähtöjen sijainnin ja lämmöntalteenottotekniikan osalta. TX-sarjan 5 erikokoista konetta ovat pystylähtöisiä. Niiden nimellisilmamäärät ovat 350 1800 litraan sekunnissa. SX-sarjan koneet ovat sivulähtöisiä. Sarjaan kuuluu 4 erikokoista konetta, joiden nimellisilmamäärät ovat 1000–3000 litraan sekunnissa. Sekä TX- että SX-sarjan koneissa on tehokas levylämmönvaihdin ja lohkosulatus ohituskanavalla. Koska levylämmönvaihtimessa ilmavirrat eivät sekoitu, koneet soveltuvat useimpiin kohteisiin. Sivulähtöisissä SR-sarjan koneissa on pyörivä lämmönvaihdin, jonka vuosihyötysuhde on korkea. Sarjaan kuuluu 6 erikokoista konetta, joiden nimellisilmamäärät ovat 550 4500 litraan sekunnissa. Pyörivä lämmönvaihdin palauttaa osan poistoilman kosteudesta takaisin huoneilmaan. SR-sarjan koneet sopivat kokonsa puolesta sellaisiinkin kohteisiin, joissa tilaa on rajallisesti. Kaikki Vallox Pureo-koneet on suunniteltu Suomen vaativiin olosuhteisiin. Koneiden rakenne on suunniteltu täyttämään hygieniastandardin vaatimukset. Vaipan tiiveys ja lujuus ovat huippuluokkaa. Koneissa on hyvä kylmä- ja äänieristys. Koneiden tiiveys on parasta mahdollista L1-luokkaa ja lujuus ylintä D1-luokkaa. Vaipan hyvä tiiveys tekee koneista myös hiljaisia. Lämmöneristävyydeltään Vallox Pureo-koneet ovat parasta, mitä markkinoilta löytyy. Lämpöeristysluokka on T2 ja kylmäsiltaluokka TB2. Vallox Pureo-koneiden suodattimien ohivirtausluokka on korkein mahdollinen eli F9. Pienimmät Vallox Pureo-koneet toimitetaan kokonaisina ja isoimmat modulaarisen rakenteen ansiosta osissa, joten niiden käsittely asennuspaikalla on helppoa. Koneet voidaan toimittaa niin sanotusti riviliitin koneena, jolloin niihin voidaan asentaa haluttu automatiikka tai yhdistää olemassa olevaan rakennusautomaatiojärjestelmään. Vaihtoehtoisesti koneet toimitetaan varusteltuna sähkö- ja säätölaittein, jolloin myös automatiikka on tehty Valloxilla. Tällöin mukana tulee säädin, jossa on kosketusnäytöllinen ohjain. Koneiden asennuspaikan voi valita joustavasti, sillä koneiden kätisyyttä ei tarvitse määritellä etukäteen, vaan säätimen puolen voi valita vapaasti. Koneet on myös huollettavissa molemmin puolin. Tyylikkään ulkonäkönsä ansiosta koneet voidaan sijoittaa myös näkyvälle paikalle. Vallox MySelecta Pureo-mitoitusohjelmalla koneiden mitoitus on vaivatonta. Pilvipohjainen ohjelma on aina ajan tasalla. Se antaa tarkat laskentatulokset, jotka voi tallentaa tai viedä eri ohjelmiin. Koneiden monipuoliset lisävarusteet on myös helppo konfiguroida ohjelmassa. Koneet toimitetaan Loimaalta, josta ovat saatavilla myös varaosat ja tekninen tuki. Myös huoltoliikeverkostomme ympäri Suomen palvelee asiakkaitamme.